Kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan siis piilasta tallilaisten kanssa. Eli siis tuolla näkyy taustalla noin. Ja rajana on tallialue. Ja se kuka voittaa saa 70 €, koska no tossa täällä taustalla näkyy 6 henkilöä. Voitte itse laskea. Ja plus minä, me kaikki ollaan laitettu 10 €. Niin. Ja etsivänä olen siis minä, Milla. Ja jos joku ei vielä tiedä, niin täällähän on nyt alkanut tulemaan lakko, kun täällä Savonlinnassa on jo siis lakko. Niin, täällä tallilla on lakko, mutta täällä siis saa käydä. Meille tuli semmoinen sähköposti, että täällä siis vielä saa käydä silleen tällä ihan käymällä. Niin ajateltiin nyt silleen, että nyt pelataan piilosta. Joo. Ja siis täällä näkyy Emma, Aino, Pihla, Julia, Aleksi, Elli. Mutta nyt mä lasken 5 minuuttiin. Joo. Saatte lähteä piiloon, kun ette enää näe mua, koska mä menen tallialueelle siis. Joo, mutta tallialueen ulkopuolelle. Mutta saatte lähteä piiloon. Sitä kun ette näe mua. Mulla on hyvä suunnitelma. Mä ehkä liikuskelen. Ota. Mä ehkä hyvä suunnitelma. Mä oon Elli, 7 vuotta. Mutta siis Emma tulee auttaa mua. Joo, mutta nyt mennään. Joo, tuolla siis on Emma. Se tulee auttaa, kun mä menen katolle. Se mun tiedäkään vaan suunnitella sitä. Emma, nyt. Hyvä aikaa. Äkkua. No, en mä osaa enää kuvata. Vaikka mä onkin 6-vuotias, kun sitten on mun takana. Emma, nyt on. Joo siis, ettei mieti, että ollaanko mä hullui, niin mä laitan tämmöiset kasvit. No niin, eli voitko tulla auttaa? Tai oikeastaan mä ootan Elliä tässä. No niin, nyt saatiin Elli. Tuus tänne. Okei, eikä sulla vaan sattunut, se on tärkeintä. No ei sattunut, Bröts. Nyt saatiin tänne. Niin mä jään makamaan vähän. Onks tää hyvä piilo? Mä toivon vaan, että mä tipu Purulaan ja Lantalaan. Ainakaan Lantalaan. Ja kun täällä kuvattiin sitä elokuvaa, sitä Tallipala, lyhäriä, niin siellä on vielä noi hommat. Ja Anneliista oikeesti sutunut, se oli vaan elokuva, joka kuvattiin. 56, 57, 58, 59, 2 minuuttia. Niin, ei saanut vielä katsoa. Joo, no, jatketaan. 1, 4, 5. Mä ehkä menen Purulaan. Se on aika hyvä piilo. Ja me unohdettiin siis kertoa, että pihattoon ei saa mennä. Moi Lassi, moi. No niin, mennäänpäs Purulaan. Mä just laitoin. Mä ehkä menen tänne Purulaan. Tyhmä, ai. No, mennäänpäs tässä vaan. Mä laitan ehkä Purulan päälle. Te ette varmaan näe mua. Täällä on ehkä tuosta. Mutta ei kai vaan niinku Milla, kun se tulee sillä kattoo tänne. Toivottavasti se ei lyö maatalikalla. Joo. Ja Elli kuvaa tuolla ylhäällä video. Joo, vähän ärsyttää, kun se huutaa aina. Mutta siis ei oo huono piilo. Joo, mutta täällä nyt ollaan. No, vähän varmaan kypärästä vaan näet mua. Joo, tiedän. Emmalla on niin surkea piilo. Se on jossain Porolassa ja mä näen sen. Mä ehkä menen vähän tonne kauemmas. Vitsi.
siis... Tässä on hiekkaa. Aha. Wow. Boring. Hehe. Monta. Tekivät boringa kovaa elämän päällä. No näis kuolla. Mä niinku aattelin jatois mennä. No siis se on aika huono. Keneltä on leluja? Mutta siis pihatossa on remontti. Pihattoon ei saa mennä. Ja Dobobin taakse vois mennä, mutta kun sit mä voisin huijannut. Pitäisikö mennä? Tää oli alueen ulkopuolella. No, en. Leirikämpällä. Mut eihän sitä kielletty. Se on tallialueella. Siellä missä manesikin. Okei. Mä menen manesikaan. No niin. Vihdoin. Ja hammas kuuma. Moikka Alex. Mitäs sinulle sais olla? Me pelataan piilosta, niin mä en nyt osta mitään. Mä en niin osta mitään, mutta siis piilosta ihan vaan ollaan. Ja joo, en osta mitään. Joo. Mitä muita tänne tulee? Ai, moi Alex, säkin on täällä. Mä menen roikkuu tänne. No, jos jaksan. Tässä. Tälleen näin. Tuskinpä mua edes huomataan. Okei. Mutta sä mut tästä. No, tää lattia on heikkeä sitten. Niin mene tonne roikkumaan tonne lattiaan. Siis ei tohon, vaan alle. Mitä mä edes päätän tänne? Vitsi, vähän vaan sattuu. Okei. Mun kannattaisi mennä tuolta toiselta puolelta. Mä oon tältä tallilta uusi. Mä oon siis ainoa. Okei. Mä en jaksa väsyttää. Nyt mä valitsin oman äänen. Joo, tosi kiva. Mä menen tänne. Elli, oot sä katolla? Sä oot niinku hullu. Heippa hepali. Ei varmaan haittaa, jos mä nyt hetkeksi sinne tuun. Varmaan Elli. Menen tänne. No, pitäisikö mennä hevosen selkään? Sitten näkee. Okei. Portti kiinni. Tänne se on ollut jo. Ajattelin, että... Voitko siirtyä, Peppu? Ei älä talla mua! Joo. Se nyt kävi ehkä... Okei, kiitos nyt. Mut sä oot vähän Mutta siis Pertti varmaan kävi nukkumaan, koska nyt on jo kello 8 illalla. Täältä tullaan. Mä en kerännyt piiloon. Mä menen estä kasville tänne taakse. Varmaankin häviän, koska mä oon niinku täällä makaan. Katsotaan, aika mitä täällä käpää. Ei. Herranen aika. Miksi? Mä oon sanonut ennenkin sen pödien alle ei pidä mennä. Koko tää romahti. Mä lopetan tällä työtä. Äitiin on solma. Apua! Häh? Mitä mun esissä tapahtuu? Mennäänpä katsomaan. Mimmi? Are you okay? Ja Alex, sä oot löytynyt. Sä oot pois pelistä. Julia, mä näen sut! Okei. Onks teille sattunut mitään? Ei. Mä siinä ollut vielä. Okei, Julia ja Alex pois pelistä. Elikkä vielä 4 tykkäriä. Yeah. Okei. Mä soitin just Anni tänne. Niin Anni on tulossa siis auttamaan noita kolmikkoa tai nelikkoa.
Mitä? Mistä toi ääni tulee? No, nyt ei jaksa selvittää sitä. Mä meen etsimään. Kallista. Täältä. Ihan normaalista. Mä aukasen kaikki portit. Ehkä mä saan täältä. Oho. Ei näy. Vielä. Okei, sitten mä täältä ne. No niin. Aukeaa. Ai, siis täällä on niinku tommoset. Aino. Toi oli tosi surkea piilo. Saat oikeastaan itse portin. No. Katolla? Okei. Noniin. Meidän feikkivesiputous. Excuse me. Siirtyi sitten. Mene sinne. En mä sota. Ahaa. Hei miekasaaja. No, rakennetaan näistä uudet. Hähä. Ai, se tulee. Okei, joo. Hyvä näin. Ai. Ai. Häh? Kipeka katolle. Okei, mä veikkaan, että Elli oli täällä. Elli, mä tuun kohta kattoo sua. Emma, sä saattaa kyllä. Hei! Emma, oot sä täällä katolla? Okei. Täällä on aika vähän purua. Varmaan pitää joskus tuua. Okei, Emma pois pelistä. Harvoin täällä on vähän purua aina. Ja pois täältä. Ja. Hei, huomenna. Okei, tänne, koska mä pikku opina. Hopla. Ja ihan tänne. Näin. Pitäis nähdä. Elli, sä paljastat mut. Mä en vihaan olla sun sisko. Elikkä siis vielä on löytämättä Elli ja Pihla. Joo. Apua. Elikkä siis Riikkonen ehkä Julia. No Elli on ihan selvästi täällä. Se mahtuu. Ei Julia ainakaan tänne. Ei kun siis Pihla. Siirretään vaan nesteitä. Kenen jalat tuolla on? No apua. Oh my god. Hei, esteet pois. Pihla, sä löydyt. Elikkä Elli, jos sä kuoletit tuot tänne, sä voitit. Mä vihaan Pihlasta. Ihan tyhmä yrittää tähän. Kuulit mä oikein? Voitiks mä? Wii! Mut hei, voitik mä? Voitin. Onneksi olkoon. 70 on siu. En olisi uskonut kyllä. Mä annan sulle muuten ne rahat nyt. Kiitos kun katsoit tämän videon.